ajattelin, että ottaa kantaa. Kun yleensä siis yleensä koskee näitä kovapalkkaisia, että yli 5 tonnin kuukausipalkalla olevat, niin ne on aika usein lakossa. No niin tietysti tuollaisen rahaa eteen hyvä tapellakin vähän sen, mutta niin mikä on niin alipalkattu homma, niin siivoojat. Onko heidän keskipalkka joku 2 tonnia kuussa? Siis niin alipalkattu, maailman tärkein homma. Niin miksi te siivoojat, tyttöset, kaikki ihanat ihmiset, miksi te suostutte tähän? Miksi te ette nouse lakkoon? Näettekö, mitä näyttää paikat, ostoskeskuksessa ja kaikki parkkipaikat plus kadussa, kun ei viikkoa siivota? Me vaatikaa tuplapalkka. Se on ihan oikeasti, se on naurettavaa. Ei yhtään arvosta. Mä on tärkeä homma. Minä en osaa siivota. Minä arvostan sitä, jos joku osaa. Niin siivoajat ehdottomasti lakkoon. Ette siivo mitään. Kyllähän rupeaa nimittäin paikat ruostumaan. Sitten ihmiset tajuaa, miten tärkeästä hommasta on kyse. Älkää tehkö sitä alipalkalla. Se on kova homma.